Ja mitäs meillä seuraavaksi on tarjottimella? Alle 93 kiloista ja 2 kertaa 5 minuuttia Magnus Strandner. KGB MMA Ruotsi vastaan Heikki Soveri ja Shuto Lahti. No nyt ollaan sinun kotikenttäasioissa. Joo, tää Magnus Strandner on Suomessa käynyt ja kaikki se on lopettanut ja kuristanut. Että kyllä tää on Greco-Roma-painija kaveri ja Ruotsin huippupainijoita. Että varmasti vaan niin kuin näkeekin, että voima onko pienessä kylässä. Ja Heikillä on nyt kova kyllä vastus, että Heikillä on pitkä tauko ollut, ottelutauko. 3 vuoden tauko ollut ja Heikki tekee comebackin nyt, että toivotaan, että Heikki pystyy antaa hyvän vastuksen ja voittamaan tämän ottelun. Niin, ja yleisö villiintyy tietenkin ja nyt on sitten Heikillä todella kova paikka. Fiilikset on varmasti korkealla ja odotettu hetki päästä takaisin kehään, mutta helppoa hänelle ei todellakaan tule olemaan. Ja Heikki on valmistautunut hyvin ja treenannut nyt kovaa ja Heikillä on ulottuvuus etuna. Mutta ainoa tietysti nyt on pitkä ottelutauko, että miten saa itsensä kerättyä. Ja no niin, tästä se sitten lähtee. Mielenkiintoinen ottelupari tässäkin. Ja seuraa tällä hetkellä todellakin Shuto Chicago Collision numero 10, eli juhlailtaa, kansainvälistä ammattilaisvapaa-otteluiltaa Lahdesta, Lahden Sibelius-talosta. Kanssani kommentaattorina Shuto Lahden Tero Toivanen ja tällä hetkellä seurataan alle 93 kilosten ottelua Magnus Strandner tiukemmissa mustissa housuissa vastaan Heikki Soveri. Selkeästi Heikki haluaa otella pystystä tämän ottelun, että hakee pitkiä suoria, mikä on ihan järkevääkin tietysti, että vahva painija vastassa, niin ei Heikki huono tuolla matossakaan, mutta taktiikka on ollut se, että yrittää pitää ottelu pystyssä ja ulottuvuusetu on Heikillä kyllä pitkä kaveri, 195 senttiä pitkä. Voisin kuvitella, että sinä valmentajana sanoisit juuri nuo kyseiset, pysy vaan ylhäällä ja haet sitten sieltä. Kyllä tuossa Heikin asennossa on selkeästi se, että toi oikein pitäisi lähteä pitäisi lyödä vähän eteenpäin enemmän. Mutta hyvin tietysti pitää varoa myös noita alasvientejä tuossa nyt. Et tiedetään, että on vahva kaveri tuolla. Mutta niin se Heikki aina väliin saa rokotettua sieltä onneksi osumiakin. Mutta tuolla taustalla huudetaan koko ajan, että varo alasvientiä. Se on varmasti tällainen odotettu aloite tässä pikkuhiljaa, kun tässä ensin vähän neppaillaan pystyssä, mutta tää Stranderilla on pitkä amatööritaustakin, että täällä taitaa olla toista 20 vissi amatööriottelukin. Kokenut kaveri, että pitää ollakin tarkkana. Niin, jos ammattilaisottelurekordi on vaikka 2 voittoa ja se on ainoat rekordi, niin ei se sitä tarkoita, että ettei koskaan kehässä oltu. Mutta siinä on kumminkin 5 ammattilaisottelua. Kyllä. Ja 2 voittoa niistä ja 3 tappiota ja siellä on siis tätä muuta taustaa kyllä paljon otteluita amatöörinä. Niin kun haki tuonne klintsiin selkeästi ja varmasti on Heikki kovilla tässä, kun vahva paini. Heikki peesi aika hyvin ja kyllä, ja pääsi polvenkin antaa vielä. Kyllä ne on. Hienosti vei kyllä alas Strandnerin. Mutta hyvää puolustusta Heikiltä ja aika maltillisen näköisenä. Mutta hyvin reenaneena tietää kyllä, että ei tässä vielä mitään hätää ole. Heikille ei ole hätää tuossa, että Heikki on tietysti vahva puolustus tuossa, että Strandnerille annetaan tietysti nyt hengähdystaukoa vähän tuossa. Ja hienosti Heikki siellä ohjeiden mukaan hakee oikealle kyljelle ja yrittää vähän tuon selkää tuot sivusta, mutta vaikka on tietysti tää kardi haettu, mutta pitää varoa kuristusta, koska kaverilla on nyt pää tuolla, hakee selkeästi vähän kuristusta. Nostetaan ylös, kun ei matossa tapahdu mitään. Juuri näin, ja tämäkin on yksi sitten, tämä
tämän lajin suolaa, että jos ei oikeasti ottelijat saa aikaiseksi mitään, niin ei muuta kuin ylös ja aloitetaan taas vähän niin kuin alusta ja näin ollen. Päästään rakentamaan uudestaan kummakin ottelija omaa taktiikkaa. Oi, kyllä se Heikki saa napattua sieltä aika hyviä lyöntejäkin. Joo, ja ainakin tämän ensimmäisen erän perusteella Heikin kannattaisi pysyä siellä ylhäällä. Kyllä, ulottuvuusetu on selkeä. Ja niin kuin sanottua, sieltä alta yrittää sukeltaa ja hakea sitä. Ja jälleen kerran. Tässä taitaa vahva kaveri. On. Ei Heikki mikään helppo liikuteltava ole. Ei ole. Niin tässä taitaa olla tämän ottelun käsikirjoitus kyllä, että saa jalan tuot kiinni, että on halfguardissa alla ja kyllä. Magnus on päällä. Että Tarkkaa puolustusta ei päästä oikeastaan Magnustakaan oikein ylös ground and poundiin. Hyvin osaa sitoa kyllä takaisin kaverikin, kyllä. Että sinänsä, no niin, siinä muutama visku, mutta nuo nyt ovat sellaista. Ja näin. Aika lailla tasainen erä, selkeästi. Joo, Heikillä kyllä. Heikki hallitsi pystyssä ja Magnus matossa. Oli dominoiva. Joo, ja tässä on tätä ottelun käsikirjoitusta varmasti eteenpäin ja tässä hidastuksessa juuri nähdäänkin tätä. Tässä kohtaa vielä Heikki peesasi puoli minuuttia ennen tässä oikein hienosti ja oli jopa itsekin heittää Magnuksen maahan, mutta tässä näitä tyylikkäitä ja nämä hyvät katsojat tehdään voimalla. Kyllä. Pikkaisen tuntuu siltä, että Heikki vähän säästelee vähän ehkä liiaksikin tuota oikeaa kättään. Että joo, ja pitäisi potkiikin varmaan vähän, että tarjoaa aika hyvin tuota etureittä. Tuohon on hyvä paukuttaa alapotkuun. Kumminkin pitkät jalat Heikille ja vahvat jalat. Niin. Ja varmaan tämmöistä niin sanottua mattopainia vastaan, niin kannattaisikin pikkasen ottaa sieltä vähän. No niin, siinä haettiin selkeästi. Niin kannattaisi varmaan vähän hakeakin sitä pehmennystä sinne jalkoihin. Hyvin tarjoaa kyllä niin tuota etujalkaa kyllä koko ajan, että sinne voisi muutama kerran napaa. No niin, sieltä tulee sitten, hän ehkä kuuli meidät, ymmärtää suomea. Ohjeet menivät vaan väärälle kaverille, mutta katsotaan miten tässä käy. Nyt haetaan selkeästi jotain vähän asetelmia puoli jos toisikin ja mietitään, että millähän tavalla tätä ottelua lähtisi ratkomaan. Heikki on kyllä rauhallinen, että se on ihan oikeakin, että mutta nyt pitäisi vaan ruveta. Oi, nyt osuu hyvin. Ja perään, oi, mutta oi. Se osui todella hyvin. Et selkeästi näki, että Magnuksen vähän polvet notkahti. Nyt pitäisi vaan jatkaa. Niin, kyllä nimenomaan. Uskoa siihen tekemiseen. No, ei. Ja tapahtuuko tässä vääntö? Ei. Kyllä hän pääsi päälle vielä vääntö. Harmi, Magnus oli jo vähän sekaisin, että osui sen verran kovaa. Siinä oli niitä polvet notkahti. Kyllä, siinä oli niitä yksien ratkaisun paikkoja. Siellä yleisökin huusi, että nyt mene perään. Että yleisö haistoi jo veren. Mutta näin taas annettiin aikaa vähän selviytyä tuosta iskusta. Ja nyt ollaan taas sitten niin sanotusti nyt pitäisi vaan keskittyä omaan puolustautumiseen tuolla alla. Että tuo Magnus on paha, se on kuristanut. Ai, se katos saa kuristukselta. Ja näin. Se meni siinä. Helpon näköisesti kuristi. Tuli kaulalle toi pää. Mutta on se vahva. Niin, nimenomaan. Ja tässä juuri puhuttiin sitä ja tässä niitä lajin. Oi, tossa osui. Kyllä näkee, että vähän niin kuin meni sekaisin. Että kyllä, vasen ja oikea silmä vaihtavat paikkaa. Kato miten vahva on kuristaa päällä. Kyllä.